Vuosi 2024 on päättymässä ja muutaman tunnin kuluttua alkaa uusi vuosi 2025. Vihreän puukäärmeen vuosi. Kuten aina muistamme menneen hyvän ja ei niin hyvän. Muistamme entisen elämämme kotimaassamme ja nykyisen elämämme Suomessa. Tässä upeassa satumaisessa maassa, jossa on rajattomat mahdollisuudet kehittyä ja oppia. Mahdollisuudet harrastaa rakastamiamme asioita ja kiinnostuksen kohteita. Isämme opetti meitä lapsuudesta lähtien arvostamaan ja varjelemaan kaikkea ympärillämme olevaa. Olemme asuneet Suomessa lähes 2 vuotta ja meillä on mahdollisuudet opiskella, olla yhteydessä ihaniin suomalaisiin ihmisiin, harrastaa urheilua ja omia mielenkiinnon kohteitamme, kuunnella melodisia suomalaisia lauluja ja lukea kauniisti kuvitettuja kirjoja, ihailla luontoa. Ja nyt ihailen tätä lahjaksi saatua taulua, jonka mukava suomalainen nainen antoi meille. Ja vaikka taulussa on lumimyrsky, ulkona ei ole nyt lunta yhtään. Ensisijaisesti haluamme muistaa kaikkia, jotka eivät ole enää kanssamme, ja kiittää kaikkia Suomen asukkaita, kiittää oikeudenmukaista ja huolehtivaa hallintoa, kaikkia, jotka tekevät päivittäin kovasti töitä ja opiskelevat maan hyvinvoinnin ja varauden parantamiseksi. Tämän maan, jolla on suuri ja mielenkiintoinen historia. Haluamme toivottaa Suomelle rauhaa ja varautta sekä kaikille ihmisille onnea, terveyttä, menestystä ja sopua heidän perheisiinsä. Toivomme, että kaikki teidän unelmanne ja toiveenne toteutuvat. Kiitämme teitä kaikesta ja toivotamme teille hyvää uutta vuotta 2025. Hyvää